Tallipeleissä ei taida joutua parkkeeraan kovin usein. No hyvinhän se meni. Et sä mitään autokoulua tarvitse, kun sulla on mut. Sä oot jo melkein pro. No niin, ja sitten on evästauon paikka. Ja mulla on tässä pillimehuja sämpylöitä. Sanokaa vaan mielimakunne. Padelman mun. Onneksi otin ekstraa mukaan, niin riittää Sannillekin. Kiitos. No mites sulla nykyään? Onko sulla taas useampia suolaisehdokkaita jonossa? Vai vieläkö sinua tää meidän tale kiinnostaa? Nyt kun huomasit, että kuinka hirvittävän etevä se poika on. Mummi, please. Älä utele liikaa. Eihän mä nyt, ei mun tapoihin kuulu mitään udella, anteeksi vaan. Nyt vaan kysyin noin kohteliaasti. Mä edes pystyin syömään noin paljon. No, mummi on kyllä kova tuputtaa ruokaa. Te olette kasvavia nuoria. Teidän täytyy syödä. Sun mummissa on vaan samaan aikaan niin hirveän rasittava. Mut sit kuitenkin niin syppis. No, mua vaan pelottaa se, että se yrittää taas parittaa meitä yhteen. Ei se mua haittaisi. No Ismo muuten tajus, että mä oon raskaana. Siis, mitä tapahtuu? Se näki tänne. Oho, se on aika iso. Tai siis eihän sitä nyt silleen huomaa, jos sulla on vaatteet päällä. No se onneksi lupas, ettei se sano mitään äidille tai Kallelle. Sä et sit vieläkään halua kertoa niille. No mä kerron sit, kun mä oon valmis. No mut, mä oon sun tukena sit, kun se hetki tulee. Kiitti. Se ei kyllä tuu ihan heti. Toi varmaan sattuu. No sit kun lähtee syrjittää. Sä haluat varmaan tehdä vaikutuksia johonkin tyttöön. Vähän niinku sä, kun tyttärit Salttorpista. Siis älä muistuta siitä. Siis uimahousujen katsominen, se oli yksi mun noloimpia hetkiä ikinä. Mä muistan sen aina. Tulee me tavattiin ekan kerran. Rannalla. Kun oli kesä. Ja lämmintä. Hei, oot sä nähnyt sen japanilaisen kilpahelusvideo? Se on ihan hillitön. Niin, mun pitäis varmaan lähteä. Pitää lukea kokeisiin. Oho. Mikä tuli? Tää vauva potkii. Oikeesti? Ja vielä aika lujaa. Mä kokeile. Siis, mä tunnen sen. Oisko olla lämpimäisiä naapullata justiinsa? Tullu uunista. Kyllä siinä hymy hyytyy, kun turvavyö unohtuu ja kottero kiitää pusikko.